Tämän päivän keynote-puheenvuoro käsittelee kauppaa nyt ja tulevaisuudessa. Haemme vastausta ajankohtaiseen kysymykseen, mitkä trendit ohjaavat kuluttajakauppaa vuonna 2021. Seuraamme liittyy apulaisprofessori, kauppatieteiden tohtori Mikko Hänninen Nottinghamin yliopistosta. Halo Nottingham, täällä Helsinki, kuuluuko? Kiitos paljon, kuuluu kyllä. Itse olen tosiaan vallitsevan tilanteen takia Espoossa, mutta nykyään onneksi luentointi ja muu hoituu hyvin etäyhteyksien varassa myös tuonne Englantiin päin. Hienoa. Tervetuloa mukaan, Mikko. Minä ja ihan varmasti yleisömme olemme kovasti odottaneet jo puheenvuoroasi, joten ole hyvä. Kiitos paljon. Hei kaikki, nimeni on tosiaan Mikko Hänninen ja toimin Nottinghamin yliopistossa kaupan apulaisprofessorina. Olen nyt noin 5 vuotta tutkinut digitaalista kauppaa ja väittelin vuosi sitten Aalto-yliopistosta alustataloudesta ja sen tuomasta muutoksesta vähittäiskaupan arvoketjun eri osa-alueilla. Ja tänään tosiaan puhutaan siitä, että miltä kauppa näyttää nyt ja minkälaiset trendit ohjaavat kuluttajakauppaa 2020-luvulla. Ja kuten kaikki tiedetään, niin viime vuosi oli kaupalle valtavan murroksen ja muutoksen vuosi. Eli vaikka kauppa itsessään pärjäsi ihan hyvin digitaalisen loikan myötä, niin kuitenkin kaupan sisällä tapahtui aika merkittäväkin uudelleenjako. Kuitenkin erikoiskauppa kärsi voimakkaasti koronakriisistä ja sen tuomista vaikka kauppaan ja liikkumiseen liittyvistä rajoituksista. Etenkin kaupunkien keskustat olivat valtavia häviäjiä. Ja vaikka viimeisen muutaman vuoden aikana, kun ollaan nähty, että kauppa siirtyy ydinkeskustoihin pienten myymälöiden ja ravintoloiden myötä, niin kaikki tämä kehitys on nyt hidastunut huomattavasti. Vaikka Lontoossa, niin ravintoloiden, kauppojen, jopa ruokakauppojen, niin kysyntä on hävinnyt voimakkaasti. Ja etenkin pienten myymälöiden, joihin on siirretty viime vuosina todella paljon, niin niiden myynti on laskenut 10%. Sama kehitys tietenkin näkyy muualla. Eli kauppa näyttää nyt huomattavan erinäköiseltä, ja verkkokauppa, on-demand-talous ja ruoan kotiinkuljetuspalvelut, ne ovat nostaneet huomattavasti suosiotaan. Ja samalla kun ruokakauppa on porskuttanut ja nähnyt ennätystuloksia, niin erikoiskaupassa lyötyä on lyöty lisää. Ja vaikka viimeiset muutamat vuodet, niin erikoiskauppa on kärsinyt hyvin paljon ympäri maailmaa. Yhdysvalloissa on isoja ketjuja mennyt konkurssiin. Briteissä muun muassa Debenhams-ketju meni loppuvuodesta konkurssiin. Moni perinteinen toimija, kuten vaikka John Lewis, on sulkenut tavaratalojaan. Juuri tällä viikolla ilmoitti, että sulkee lisää tavarataloja Briteissä. Suomessakin Stokkan velkasaneeraus ja tietenkin muutama muu erikoiskaupan konkurssi viime vuosina. Niin tilanne on todella hankala ja tietenkin niin koronakriisin takia nämä ongelmat ovat syventyneet. Eli siinä mielessä tilanne on vakava. Mutta jos mietitään kuitenkin positiivisia asioita, niin vuosi 2020 oli kuitenkin kaupalle innovaation ja muutoksen vuosi myös monessa hyvässä. Eli moni toimija joutui nopeasti reagoimaan verkkokaupan kasvuun ja toisaalta kehittämään uusia palveluja, joilla vaikka verkkokauppaostosten nouto ja keräily saatiin nopeaksi. Vaikka Best Buy Electronica-ketju, niin he käytännössä vuorokauden aikana saivat tuottua heidän jokaiseen Yhdysvaltojen liikkeeseen niin click and collect-pisteet parkkipaikoille. Eli hyvin nopeasti voitiin reagoida, pilotoida ja löytää uusia keinoja, joilla tarttua digitaalisen kaupan mahdollisuuksiin ja kasvavaan kysyntään. Ja perinteisten myyntikanavien sakatessa, niin moni brändi myös keksi uusia keinoja tavoittaa kuluttajat. Ja hyvin nopeasti lähdettiin rakentamaan uusia malleja, joilla voitiin jopa hypätä hieman perinteisiä arvoketjuja vastaan. Yksi esimerkki on vaikka Heinz, että he nopeasti perusti heidän oman verkkokaupan kotiinkuljetuspalveluja Heinzin tuotteille. Ja PepsiCo, eli Pepsin emoyhtiö, joka omistaa muun muassa Frito-Lay tuotebrändit, kuten Doritos, Lay's, Chipsin, Cheetosin, ja he myös keksivät tämmöisen Pantry Shop subscription-palvelun, mitä kautta kuluttajat pystyivät tilaamaan heidän tuotteita suoraan kotiin. Eli kun digitaalisen kaupan kysyntä kasvoi, niin myös kaupan toimijat reagoi siihen panostamalla uusiin ratkaisuihin ja toimintamalleihin.
Ja tietenkin Suomessa verkkokauppa on myös saanut vahvan aseman. Ja moni puhuukin siitä, että digitaalinen kauppa otti viime kevään aikana nopeasti muutaman vuoden kasvuloikan. 2025-2030 ennakoitiin verkkokaupan osuuden kokonaismyynnistä olevan sen suuruinen kuin se on nytten. Target julkisti eilen heidän viime vuoden kokonaistulokseen ja heidän arvion mukaan 2023 olisi ollut tarve esimerkiksi uusille verkkokaupan keräilyn ratkaisulle, mitkä he joutuivat nyt tänä vuonna jo tuomaan. Eli nopeasti verkkokaupan asema on kiihtynyt, ja tämä on tietenkin ollut todella iso muutos kaupalle. Ja etenkin ruoan verkkokauppa tietenkin on kasvanut voimakkaasti. Ruoan verkkokauppa on saanut paljon myymälätilaa, ja vaikka K-ryhmällä Keskolla, niin heillä verkkokauppa otti kymmenien, jopa satojen prosenttien kasvuloikan viime keväänä. Ja kun aiemmin ruoan verkkokauppa oli Suomessa 100 miljoonan euron markkina, niin nykyään Kesko pelkästään niin myy noin 200 miljoonalla verkon kautta. Eli vaikka edelleen ruoan verkkokauppa on vajaa 2% kokonaisruokakaupan myynnissä Suomessa, niin kuitenkin se nyt alkaa olemaan verrokkimaita, kuten Ruotsia vastaava. Ja tämä tietenkin asettaa huomattavasti paineita toimijoille, koska vaikka Keskon kauppiaista todella moni otti ruoan verkkokaupan käyttö viime keväänä, niin kuitenkin se kannattavuus on vaikea saada siihen mukaan, se usein laahaa perässä. Ja ehkä se, mikä niin kuin on ollut iso ajuri digitaaliselle kaupalle, on myös se, että toimialalla on myös uusia toimijoita, kuten vaikka Fold Foodera-tyyppiset kuljetusalustat, jotka ovat jo kannattavia joissain heidän markkinoissaan ja samalla mahdollistavat ne kalliit toimitukset. Eli vaikka nyt Voltin pilotti K-ryhmän kanssa, niin on loistava siinä mielessä, että se kuljetus on usein pullonkaula perinteisille toimijoille, hyvin kallista rakentaa toimituksen mallit, mutta sitten Volt Foodera-tyyppiset toimijat, joilla on eri kustannusrakenne, alustatyöhön pohjautuva malli, niin silloin tavallaan he voivat kumppanuuksien kautta hoitaa nämä kalliit osa-alueet. Et seuraava trendi, kun kuljetus on saatu hoidettua, niin onkin keräilyn automatisointi, ja siihen vaikka micro-fulfillment on yksi vaihtoehto. Siihen tullaan vielä myöhemmin. Mutta kuitenkin innostavaa on se, että todella moni uusi toimija on tullut kaupan arvoketjulle, ja tämän takia kuluttajille ja myös kaupalle on paljon enemmän mahdollisuuksia kumppanuuksista ja tapoja hoitaa kallis last mile nopeammin ja tehokkaammin. Mutta kivijalka kuitenkaan itsessään ei missään nimessä ole kuolemassa. Ja jo ennen koronapandemiaa niin nähtiinkin mielenkiintoisia myymäläkonsepteja. Ja ne toimijat, jotka jo osasivat 2 vuotta sitten niin ennakoida, mihin myymälä menee tulevaisuudessa, niin ovat myös pärjänneet nyt hyvin. Yksi esimerkki on Adidas, joka avasi 2019 syksyllä uuden flagship-myymälän Lontooseen. Ja kauppa, jolla oikeastaan ei ole mitään tekemistä kaupankäynnin kanssa, vaan enemmän brändimekka, joka rakentaa asiakaskokemusta ja missä toisaalta verkkokaupan noutopiste, keskeiset uutuustuotteet esillä, mutta kaikki ohjaa siihen, että tilaa kotiin ja toisaalta hivistelee uusimpia tuotteita. Hyvin tärkeä brändikuvan elämyksellisyyden takia, mutta ei kuitenkaan mitään tekemistä sinällään ostamisen ja sen perinteisen kaupan toiminnan kanssa. Toinen esimerkki on Hema, joka on Alibaban ruokakauppaketju Kiinassa, niin he ovat rakentaneet ruokakaupan kokonaan digitaalisen kaupan ehdoilla. Eli ei perinteisiä ostoskärryjä, tuotteet skannataan ja maksetaan suoraan Alibaban applikaation kautta. Myymälän katossa menee kiskot, mitä kautta saadaan verkkokaupan tilaukset liikkeelle. Eli sen sijaan, että niitä varastoidaan ja liikutetaan myymälätilassa, niin ne liikkuvat katossa ja sieltä menevät suoraan toimitukseen jopa 2 tunnin sisällä tilauksesta. Eli kauppaa voidaan myös ajatella uudelleen digitaalisen kaupan asettamilla mahdollisuuksilla ja reunaehdoilla.
ja eBay, heillä on ollut niin pilottikauppoja, muun muassa Englannissa Wolverhamptonissa, joka rakentuu sen sijaan, että lähdetään tukemaan paikallisia yrittäjiä ja paikallisia pientuottajia. Eli kiertotalous ja toisaalta luomu paikallisten yrittäjien tukeminen on totta kai myös tärkeää. Ja yksi asia, mihin nykyiset tilaratkaisut myös helposti taipuvat ja antaa tilaa siihen, että voidaan isot toimijat, niin voivat myös rakentaa malleja, jolla saadaan pop-up-tyyppisesti nostettua paikallista tuotantoa ja tuottajia esiin. Ja tärkeintä on tietenkin myös se, että elämysten kaipuu ei ole hävinnyt minnekään. Eli viimeisen vuoden aikana ihmiset ovat olleet kotona, etätöissä, monessa maassa, myös pois opiskeluista, Suomessakin, PK-seudulla, monet lapset ovat jo kohta vuoden verran olleet käytännössä etäopetuksessa, niin elämysten kaipuu ei ole hävinnyt minnekään, ja varmasti myös jatkossa tullaan näkemään investointeja elämyksiin perinteisen kaupan saralla. Ja totta kai sinällään niin tyhjät myymälätilat myös avaavat mahdollisuuksia kaikenlaisiin elämysratkaisuihin. Ehkä ei ihan niin kuin näin pitkälle, että rakennetaan ostoskeskukseen niin osaan kokonainen huvipuisto, mutta kuitenkin elämyksellisyys tulee esille. Ja Briteissä tästä on ollut paljon puhetta. Oxford Streetille on tulossa trampoliinipuisto kai tämän vuoden aikana jo, ja muutenkin Briteissä on tällä hetkellä niin kuin huomattavasti ongelmia siinä, että moni perinteinen kauppaketju on mennyt konkurssiin, Debenhams, Topshop eli Arcadia Group, ja samalla moni perinteinen toimija, kuten John Lewis, on sulkemassa myymälöitään. Myös heidän Oxford Streetin päämyymälä niin tullaan muuttamaan ainakin monen kerroksen osalla toimistotiloiksi. Eli paljon tyhjää toimitilaa, ja tällä hetkellä myös paljon niin kuin kysyntää niin kuin uusille vuokralaisille, etenkin viihde- ja elämyspalveluiden saralla. Yksi esimerkki on se, että Debenhamsin myymällä Wandsworthissa Briteissä niin ollaan muuttamassa valtavaan elämyskeskukseen, missä on keilailua, minigolfia, kartingrata. Ja tällä hetkellä ongelma onkin siellä se, että nämä niin elämyspalvelut saavat niin paljon tällä hetkellä potentiaalisia myymälätiloja, heille ehdotetaan niitä, että he eivät millään voi kaikkeen tarttua. Ja samalla se, että se pula vuokralaisen on tällä hetkellä niin kova, että nämä saavat todella hyviä vuokraehtoja, vuokra-alennuksia, jopa 50-75% alennuksella, ja totta kai myös tullaan vastaan remontointikuluissa. Eli tällä hetkellä pula on kova, ja elämyksellisyys on yksi asia, mikä voi vastata tähän mahdollisuuteen ja kysyntään. Ja toinen asia, mikä on fakta, on se, että uudet ajat vaativat myös uudenlaisia tila- ja myymäläratkaisuja. Ja ehkä niin kuin se selkeä trendi viimeisen vuoden aikana, mikä on nähty, on se, että myös ruokakaupassa, vaikka ruokakauppa on ollutkin pääsääntöisesti auki ympäri maailmaa, niin kuluttajat asioivat nopeammin, he viettävät vähemmän aikaa kaupassa ja toisaalta he tarttuvat vain niin kuin tuttuihin esineisiin ja tuotteisiin, mitä myös siinä ostoslistalla on. Eli impulssiostaminen muun muassa on vähentynyt huomattavasti. Ja tähän myös viimeisen muutaman kuukauden aikana niin toimijat on reagoinut suunnittelemalla myymälöitään uusiksi. Eli Walmart muun muassa toi syksyllä uuden myymäläkonseptin ulos, joka on saanut inspiraatiota lentokentistä. Eli siinä, että tilaa on paljon, tuotteet ovat hyvin väljästi esillä ja toisaalta tuotenimikkeitä on verrattain vähän esillä. Eli vähemmän, parempi kattisia tuotteita esillä ja tehdään myymälästä myös mukava paikka asioida. Myös teknologia on tuotu huomattavan paljon itsepalvelu kassojen myötä ja toisaalta niin kuin diginäyttöjen myötä. Eli koitan helpottaa asiointia ja tekemään sitä mukavampaa. Toinen esimerkki on Amazon Fresh Supermarket, mikä on Amazonin loppuvuodesta pilotoima uusi supermarket-konsepti, joka perustuu hyvin pitkälti samaan filosofiaan kuin Walmartin myymälä, mutta heillä on vielä vahvemmin mukana muun muassa itse älykkäät ostoskärryt. Ja siinä, että laittamalla tuotteet kärryyn, niin ei tarvitse itse skannata tuotteita, ja toisaalta ne voi suoraan maksaa Amazonin tilin kautta. Vaikka niin kuin fiksut ostoskärryt ovat pitkään ollutkin esillä, niin Amazonillahan tämä on valtava niin kuin datankeruun lähde,
Ja toisaalta taas yksi tapa helpottaa ostoskäyntejä ja niin kuin palvella heidän kuluttajiaan. Ja tietenkin kun Amazonilla on merkittävä volyymi ja data ylivoima monessakin mielessä, niin heidän on helppo tuoda tällaisia uusia innovaatioita markkinoille versus joku perinteinen toimija, jolla tätä samaa osaamista ei välttämättä ole. Toinen asia, mikä on tärkeää, on se, että logistiikka kytkeytyy ihan vahvemmin mukaan kauppaan ja kivijalkaan. Ja toinen merkittävä asia on se, että kauppa nykyään myös menee mukaan ihan useampaan verkostoon. Yksi asia tietenkin on se, että myös niin perinteiset kaupat ovat nykyään ihan useammin omien verkkokauppaostojen palautuspaikkoja, mutta myös muiden. Kohl's tavaratalo ketju Jenkeissä ja aloittivat pari vuotta sitten kokeilu, jossa heille voi myös tuoda Amazonin palautuksia, hakea Amazon-tilauksia, jolloin se on hyvin merkittävä tapa heille saada uusia milleniaaliasiakkaita, jotka eivät välttämättä ensimmäisenä suosi perinteistä tavarataloketjua. Hyvin mielenkiintoinen kokeilu. Ja toinen tietenkin tärkeä asia logistiikkaan liittyen se on se, että saman myymälätilan täytyy jatkossa taipua verkkokaupan keräilyä ja varastointia varten. Yksinkertaisesti niin perinteisiä myymälätiloja ei ole rakennettu vaikka verkkokaupan tilausten säilytykseen, jos siellä on pakastettuja tuotteita niin kylmäketjun osalta. Ja Suomessa kun kylmäketjun hallinnointi on hyvin vahvasti säänneltyä, niin tämä tietenkin tuo paljon ongelmia. Yksi syy siihen, miksi vaikka moni perinteinen K-market kauppias, kun vuosi sitten hyppäsi ruoan verkkokaupan pariin, niin ei enää ole siinä mukana. Se yhtälö on vaan hyvin vaikeaa, etenkin kun se kysyntä on vielä verrattain vähäistä. Ja yksi tietenkin esimerkki on micro-fulfillment. Tämä on iso asia, mikä nähdään maailmalla, etenkin Jenkeissä. Niin moni iso ruokakauppaketju niin rakentaa nyt myymälöiden takatiloille micro-fulfillment automatisoituja varastoinnin ratkaisuja, mitä kautta voidaan hoitaa verkkokaupan tilaukset. Ja todella moni iso brändi, kuten vaikka PepsiCo, Nike, niin myös panostaa micro-fulfillmenttiin sillä tavoin, että kun kaupunkien ydinkeskustoissa niin heillä on näitä niin kuin verkkokauppatilausten fulfillment-keskuksia, niin se on huomattavasti helpompaa silloin niin toimittaa pienempiä tilauksia, kun se keräily tapahtuu automaattisesti eikä ihmisten osalta. Eli usein työntekijäkustannus on se merkittävä tekijä, mikä tekee verkkokauppojen tilauksista ja keräilystä tehotonta. Eli yhdelle keräjälle menee helposti kymmeniä minuutteja yhden ostoskodin keräämiseen versus että automatisaation kautta kaikki voidaan tehdä niin kuin minuuteissa ja ilman henkilötyövoimaa. Eli tässä ehdottomasti on kaupan tulevaisuus. Ja yksi asia, mikä varmasti tulee isompien myymälöiden, kuten hypermarkettien, supermarkettien takatiloihin. Ja varmaan yksi asia on se, että voi hyvin olla, että isoihin ostoskeskuksiin rakennetaan micro-fulfillment-tyyppisiä keskuksia vaikka parkkihalleihin tai muihin tyhjiin tiloihin. Eli yksi mielenkiintoinen kehitys tulevaisuudessa. Toinen asia, mikä on tärkeä huomioida, on se, että myymälän täytyy nykyään kytkeytyä yhä useampaan verkostoon ekosysteemiin. Tässä on muutama eurooppalainen on-demand ruokapuolen startup, joka on lähtenyt liikkeelle ravintolapuolelta, mutta kuten Wolt, Delivery Hero, Deliveroo, niin nyt laajentunut hyvin voimakkaasti myös niin kuin kauppaan ja retailiin. Eli kun vaikka niin kuin ravintolapuoli on nykyään niin kuin hyvin pitkälti niin kuin alustatyön kautta linkittynyt kuljetuspalveluihin, niin myös kauppa nykyään on tässä mukana. Ja myös kaupan sisällä usein on myös ravintolapalveluja, jotka ovat World Foodora-tyyppisten palveluntarjoajien listoilla, niin totta kai sen kaupan täytyy niin kuin mukautua moneen eri palveluun. Ja sen lisäksi tietenkin maksaminen ja kaikki muu niin kuin älyinfrastruktuurin ympärillä niin tekee kaupasta vaikeaa. Jos nykyinen tila ja tilat ei mukaudu verkkokaupan ja ekosysteemien tarpeisiin, vaikka verkkokaupan on-demand-palvelujen osalta, niin silloin se kynnys vaihtaa niin kuin tiloja on varmaan aika matala. Tietenkin yksi hyvä esimerkki on tosiaan niin Voltin K-ryhmä pilotti tällä hetkellä, mistä Volt hoitaa niin pikatoimitukset,
mutta itse ostos tehdäänkin K-ruoka verkkokaupan kautta. Ja teknologia on jatko tietenkin keskiössä myös myymälässä, ja ehkä niin kuin tärkeimpänä on se, että myymälä sinällään on elämyskeskus, missä on pieni määrä valikoimaa esillä, ja valikoima laajentuu digin avulla. Eli yksi esimerkki tähän on vaikka Tommy Hilfiger, eli heillä on isoissa kaupungeissa, kuten Lontoa, Pariisi, niin flagship kivijalka myymälöitä. Heillä on nykyään hyvin vähän nimikkeitä esillä, mutta digin kautta sitten voi saada laajentun valikoiman sen juuri kuluttajan tarvitseman koon tai värivaihtoehdon toimitettua kotiin. Ei siellä nykyään kauppaa ei tarvitse mennä muuta kuin vain hipistelemään tuotteita, katsomaan uusia mallistoja ja voidaan tilaa kotiin sopivat koot, värivaihtoehdot. Eli valikoima laajenee digin avulla. Ja Nike tosiaan myös tekee näin hyvin paljon. Ja toinen asia on se, että vaikka on helppo puhua Nike, Tommy Hilfiger tyyppisistä elämystaloista, niin myös halpakauppa voi taipua elämyskeskukseksi. Ja tässä on esimerkki Primarkista, joka tarjoaa kuluttajille mahdollisuuden printtaa ja painattaa omien mieltymyksen mukainen paita myymälässä. Eli sinällään myös halpa kauppa niin voi tuoda uusia palveluja ja olla niin elämyksellinen, vaikka itse tuotteiden hinta olisikin verrattain matala muihin verrattuna. Ja bränditalo, Tommy Hilfigerillä on myös kahvilat monessa heidän myymälöissään. Ja toinen asia se, että käy myymälässä tilaa kotimallit myös yleistyvät jatkossa. Ja ruokakaupassa tämä on myös nähty, eli moni menee haluaa myös ruokakauppaan mennä ostamaan vaikka tuoret tuotteet, lihat, vihannekset, hedelmät, mutta isot ja painavat niin kuin maidot, vessapaperit, vaipat, niin tilata kotiin. Ja tähän vaikka belgialainen Delhaize-ketju, niin heillä on myymälässä näyttöjä, mitä kautta voi tilaa kotiin tuotteen, mitä ei jaksakaan kantaa. Ja näin myös todella moni brändi toimii isoissa kaupungeissa, kuten Lontoossa, niin monella kauppakeskusketjulla on palvelu, jossa ostoskassit voi lähettää vaikka hotelliin ilta 6 mennessä. Eli kauppa nykyään parhaimmillaan palvelee kuluttajan eri tarpeita. Tosiaan niin kuin digi on siinä iso osa, että voi laajentaa valikoimia ja mukautua kuluttajien eri haluihin. Ja ehkä niin iso juttu, mikä on tapahtunut viimeisen vuoden aikana koronan myötä, on se, että ruokakauppa on osittain syrjäyttänyt ravintolat. Eli niin kuin itse tekemä ruoka ja toisaalta vaikka kaupasta ostettu niin kuin valmis laadukas ruoka on nostanut suosioltaan hyvin paljon. Ja tässä on tietenkin pari tilastoa tästä, missä näkyy tämmöinen, miten niin kuin ravintoloiden varaukset ovat romahtaneet viime vuonna, mutta samalla ruokakaupan kasvu on jopa tuplaantunut viime kevään aikana. Ja totta kai sen jälkeen on nähty ennätystuloksia myös Suomessa Keskon ja S-ryhmän osalta. Mutta ehkä niin kuin yksi asia, mikä niin kuin kaupassa on keskeistä ruokakaupassa ja toisaalta erikoiskaupassa on se, että niin kuin ruoka kahviloiden, ravintoloiden myötä tulee mukaan. Ja grocerant, eli ruokakaupan ravintolan yhdistäminen ja tavallaan se, että myös ruokakaupassa voidaan vaikka tarjota niin kuin laadukasta ruokaa, kokattua ruokaa, valmiita ravintoloisia ruokatuotteita, niin on yleistä. Suomessa yksi esimerkki on K-Citymarket Järvenpää, joka valittiin maan paraksi ruokakaupaksi pari vuotta sitten. Eli mallia on hyvin paljon. Mutta toinen asia, mikä on hyvä muistaa, on se, että ei kuitenkaan sovi unohtaa, että myös uudet ansaintamuodot ovat mahdollisia tulevaisuuden kivijalassa. Ja vaikka H&M lähti noin pari vuotta sitten, tai vuosi puolitoista sitten, niin kokeilemaan niin vaateen lainaamabisnestä heidän Tukholman kivijalkamyymälässä. Heillä on myös vaatekorjaamo. Eli myös erikoiskaupan täytyy innovoida muun muassa kiertotalouden myötä uusia ratkaisuja. Ja ne ovat kasvuttamaan suosiotaan. Eli toimijat kuten H&M ymmärtävät sen, että heidän oma toiminta kannattaa kannibalisoida ennen kuin joku muu tekee sen heidän puolesta. Et varmasti heti mitenkään kannattavia malleja, mutta vaikka vaatelainaamot
varmasti ihan järkevä malli, koska joku muu tekee sen varmasti jossain vaiheessa vieläkin voimakkaammaksi ansaintamalliksi, liiketoimintamalliksi. Ja kiertotalous niin tulee myös muovaamaan kauppaa uusi tulevina vuosina, tulee uusia toimijoita, toisaalta perinteiset toimijat tulevat myös osana heidän myymälöitään niin tarjoamaan uusia palveluja, vaikka vaatelainaamoiden, vaatekorjaamoiden myötä. No, keskeinen tämän päivän esitelmässäni oli se, että kauppa muuttuu hyvin paljon. Tietenkin digi on yksi ajuri siihen, mutta keskeistä on se, että kaupan verkosto-ekosysteemi laajenee. Eli kun aiemmin tehtiin paljon asioita itse ja itse johdettiin kaupan arvoketjua, niin nykyään kauppa pohjautuu hyvin paljon kumppanuuksiin. Ja kaupan täytyy tulla vaikka verkkokaupan, on-demand-toimitusten, muiden palveluiden, ravintoilla, kahvilapalveluiden kautta, niin ollaan mukana yhä useammassa eri verkostossa ekosysteemissä. Ja jos tämän päivän tilaratkaisut eivät taivu siihen, että voidaan vaikka myymälässä niin kuin yhtäkkiä kasvattaa verkkokauppakeräilijän määrää, tuoda sinne vaikka micro-fulfillment-keskuksia, tuoda sinne kahvila- ja ravintolapalveluja, tai sitten niin kuin voimakkaammin mahdollistaa vaikka World Foodora-tyyppisten toimijoiden mukaantulo kaupan tuotteiden keräilyyn, kaupan ravintolapalveluiden kuljettamiseen, niin silloin voi hyvin olla, että nykyiset tiloratkaisut, jos ne eivät taivu siihen, niin silloin lähdetään miettimään uusia ratkaisuja ja uusia tiloja. Eli uudet nykyajan kaupan tilat tulee olla joustavia ja taipua moneen. Kiitos paljon. Kiitos Mikko. Todella mielenkiintoista kuultavaa. Meillä on muutama kysymys chatista. Joo. Kävit läpi useita erityyppisiä uudenlaisia kauppakonsepteja. Milloin meillä on odotettavissa niitä Suomessa? Ja hieman jatkokysymyksenä tälle, onko näille uusille konsepteille demografisia edellytyksiä täällä kotisuomessa? No iso ongelma tietenkin, ja minkä takia näitä uusia malleja pilotoidaan, on se, että milleniaalien niin kuin tavallaan houkutteleminen myymällä on ollut hankalaa viime vuodet. Verkkokauppa on nostanut osuuttaan, etenkin vaatteiden saralla, niin Chalan-tyyppiset toimijat ovat opettaneet siihen, että tilataan 5 paitaa, paloitaan 4 ja kokeillaan, minkä takia niiden saaminen kauppaan on tärkeää. Eli uskon kyllä, että myös Suomeen elämyksellisyyteen panostavat toimijat tulevat olemaan vahvoja, nähdään toimijat rakentavat kahvila, ravintolapalveluja, ihan vaan sen takia, että saadaan paikkojen nuoret menevät hengailemaan ja toivottavasti myös niin kuin brändikokemusta kasvattamaan, jolloin he ovat luontevat toimia, keneltä ostaa, on sitten verkon tai myymälän kautta jatkossa. Aivan. Chatissa pohdittiin myös hieman suomalaista elämyksellisyyttä tai elämyshalukkuutta. Haluammeko me oikeasti elämyksiä entisissä kauppakeskuksissa vai luonnossa? Todella hyvä kysymys. Uskon kyllä, että tämä on niin kuin tärkeää. Ehkä niin kuin se elämyksellisyyden kaipuu tulee tietenkin siitä, että Suomi on aina ollut niin kuin aika avoin kansa. Ollaan matkustettu paljon. Muutamalla kympillä on päässyt Etelä-Eurooppaan lomalle parhaimmillaan. Eli mä uskon siihen, että kun vuoden verran ollaan oltu kotona, ollaan tietenkin liikutettu luonnossa kyllä, mutta ei olla päästy maailmalle, niin kaipuu niin kuin maailman brändejä ja niitä tavallaan niin kuin tottuja elämyksiä kohtaan on olemassa. Ja niitä saa kyllä tietenkin kaupoista. Et välttämättä ei niissä niin kuin vanhoissa kulunissa tavarataloissa, mutta niin kuin uusille ideoille varmasti on tilaa ja niin kuin halua myös täällä. Kiitos oikein paljon. Kiitos osallistumisesta meidän webinaariin ja oikein hyvää kevään jatkoa sinulle. Kiitos paljon.